kukin röllityttö. Perhana! No terve menoa! Voi saakeli tätä elämää! Kiivakas muutti tänne jäädäkseen. Se taitaa olla oikein nukkumassa. Auttakaa! Soittakaa ambulanssi! Nopeesti! Helvetin homo! No! Pysähdy pentele! Sä oot jäänyt kiinni jo! Jos mä tästä lähdenkin servicelle. No se on ottanut lisää elämää. Mun avaimilla. Lain taivas on rajana.